mennään kuuntelemaan vielä kerran, kuinka Timo huutaa Turun illassa. Näin lähtee TPS kahdella kahta vastaan. Hyvässä vauhdissa Alatalo, loisto syöttö ja aivan maaginen patja torjunta. Loistava torjunta Leinoselta kyllä oli, sellainen torjunta. Ei tuossa kyllä minkäännäköisiä tyylipisteitä jaeta. Siinä on kyllä sellainen hasek tämä Tero Leinonen, mutta ei sillä ole mitään väliä, kun vaan kiekko pysyy, ettei se mene maaliviivan väärälle puolelle. Kyllä oli niin maaginen torjunta ja nyt toisesta päästä Jeppi tekee avaus maali! Onko se Klubna 16.22 ajassa? Jyppi tekee tuossa Jason Elliottin maalin edessä ottelun ensimmäisen maalin. Ja nyt pelataan jo toisessa päässä, vajaa 15 sekuntia aikaa. Ei onnistu TPS tekemään maalia. Leinonen pitää jälleen loistavasti etukulman. Mikkonen, nopea syöttö Perriinille. Sitten Klubna 5 sekuntia aikaa. Veto nyt ajoissa. Korhonen vetää rystöltä, vetää maaliin! Loistavasti viimeisellä sekunnilla, aivan viimeisellä sekunnilla tekee Jypille 0-2 juuri kun summeri on soimassa. Immonen nyt tulee hyvin vastaan, Perri loistava syöttö, tulee Virtaselle, sitten vetää Immonen, kakkoskiekko, Perri vetää, sinne menee, maali, Perri tekee, Elliot on yllätetty, jälleen tulee sylkee eteensä Elliot kiekon, ja näin, 21.45 ajassa, erän alkuun, huikeaa näytöstä Jypiltä, 21.45 ajassa, 0-3, erän alkuun, loistava, tärkeä osuma, Perri maalintekijä. Aloitusvoiton jälkeen kiekko Kauppiselle ja kuten tiedetään edelleen Tepsillä on vaarallinen ylivoima. Nyt ei muuten Liuksen kenttä lähde aloittamaan, vaan siellä on, ajoi kun tulee, kaunis maali, Vahalahti, komea yksilösuoritus ja näin. TPS kuittaa välittömästi tuon rangaistuksen, joka täytyy edelleen todeta, oli hivenen kyseenalainen. Kova on vääntö, 4 pelaajaa, 2 valkopaitaa, 2 mustapaitaa laita tilanteessa. Loistosyöttö Virtanen, eikä pääse vetämään. Perri vetää kiekon reppuun! Sinne menee! Jyppi tekee maali jälleen erän loppuun! Uskomaton maali! Erik Perrin, jyppiläisiä sankareita viime aikoina. Näyttää, että mies on kyllä palkkansa Jypissä ansainnut. 39-33 ajassa lukemat muuttuvat. 1-4. Perri vetää. Klubna pelaa Silgrenille, Silgren Perrinille. Jypillä loistava avaus. Ja Mikko, ei Mikkonen, vaan Marttinen tekee maalia. Nyt taisi kyllä tulla Tepsille nouta ja lopullisesti nimittäin 18 sekuntia erää pelattu. Veto kohti Leinosta ja sitten irtokiekko ja nyt tulee TPS mukaan otteluun. Irtokiekko, helppo oli tuo Sytön veto. Oliko siellä sitten Lehtisalo? Irtokiekossa joka tapauksessa TPS tulee mukaan otteluun 2-5. Alatalo pitää kiekkoa, tulee maalin eteen pienestä kulmasta, Leinonen torjuu ja sitten vispataan maalin edestä, voi hyvänen aika. TPS hyökkäjä Niko Mikkola, joka kuittaa ajassa 46-23-5. Nyt ottaa TPS maalivahdin pois, hulluun paikkaan, Klubna pistää kiekon reppuun, tähän ratkeaa ottelu, 58-57, aivan ihmeellisessä paikassa Jyppi pääsee tekemään ratkaisun, TPS tekee kyllä emämunauksen, kiekko omalla alueella, TPS ottaa Lassilan pois aivan väärään paikkaan, siniviivalla kiekkoon pääsee Klubna tekee maalin, se on Klubnan toinen maali tänään ja näin ottelu ratkeaa, 3-6 ovat lukemat, kun pelikellossa aikaa 58-57. Liigavauhdissa mukana Radio Keski-Suomi.